Taivanlahden kesäteatterin katsomo on vielä tyhjä. 2.8. täällä kuitenkin nähdään poika, joka ei tahdo kasvaa aikuiseksi, eli Peter Pan. Kari Kinnaslammen ohjaaman näytelmän ennakkoesitys nähdään jo elokuun ensimmäisenä päivänä. Tuttuun tapaan väliajalla tänäkin vuonna on tarjolla monenmoisia herkkuja. Näytelmää esitetään koko elokuun ajan ja näytöksiä on kaikkiaan yli 20 kappaletta. Miten käy Peter Panin? Entä hänen arkkivihollisensa kapteeni Koukku? Huumorin lisäksi tarjolla on pelkoa. Taivanlahden merirosvot vievät pelon juuri sopivalle tasolle. Hän on Hilla. Järjestelyt eri yhteyksissä vaativat monenlaista. Eli muistakaa Taivanlahden kesäteatteri, kun haluatte hyvää. Täällä eivät sottapytyt pärjää. Peter Pan Taivanlahden kesäteatterissa siis elokuussa. Voi vitsi, näin nousee paikalleen pitsi. Kyseessä on viimeinen vuosi Taivanlahdella. Ensi vuonna näytellään Kivinokassa.